Mahtavaa sunnuntaita ja tervetuloa uuden Tiedemaailman uusimmat jakson pariin. Tämä on sarja, missä mä käsittelen joka viikko niitä kaikista mielenkiintoisimpia uutisia. Sanouduin muuten irti mun duuni paikasta ensi juhannuksen jälkeen videoiden tekeminen on meikäläisen työtä. Elämässä pitää nimittäin tehdä niitä asioita, mitä kohtaansa tunnet palavaa intohimoa. Mutta löpinät sikseen, mennäänpä tämän viikon uutisten pariin. Kuten me kaikki ollaan varmasti koulussa opittu, niin maapallolla on olemassa vain yksi kuu. Tätä väitettä on kuitenkin yritetty horjuttaa esimerkiksi vuonna 2006, kun maapallon kiertoradalta löytyi toinenkin kivinen kappale. Tämä kappale ei kuitenkin jäänyt kiertää maan kiertorataa, vaan sinkoutu tonne avaruuteen. Nyt täältä meidän maapallon kiertoradalta on paljastunut toinenkin, tässä tapauksessa erittäin pieni kivinen kappale. Kyseinen kappale on vain muutaman metrien kokoinen ja on mahdollista, että se saattaa olla ihmisen jälkeensä jättämää avaruusromua. Jos kuitenkin kyseessä on joku kivinen kappale ja se jäisi tänne maapallon kiertoradalle, niin silloin me saatas oma uusi minikuu. Kyseinen havainto tehtiin NASAn rahoittaman Katalina Sky Survey-projektin tiimoilta. Rakenteilla on myös Ruubin niminen observatorio, ja tutkijat onkin sitä mieltä, että tämän observatorion ansiosta tulevaisuudessa tämmöisiä havaintoja maapallon kiertolaisista saadaankin enemmän. Avaruudesta maapallon pinnalle tulleita kappaleita, jotka voi olla esimerkiksi asteroideja tai asteroidien osia, kutsutaan meteoriiteiksi. Näiltä meteoriiteiltä ei tähän mennessä koskaan ole löydetty proteiineja. Kertauksen vuoksi proteiinit koostuu aminohapoista. Kyseessä on perus ravintoaineosa hiilihydraattien ja rasvojen ohella. Tähän muuten oikeasti lasketaan myös alkoholi, mutta kuka käyttää sitä ravintona? Kaikkien meidän tuntemien eliöiden proteiinit koostuu 20 erilaisesta aminohaposta. Aikaisemmin avaruuskivistä on havaittu tämmöisiä yksittäisiä aminohappoja. Nyt tutkijat kuitenkin raportoivat, että Asfer 086-nimisestä meteoriitista olisi löytynyt näitä proteiineja. Kyseinen meteoriitti on pudonnut Algeriaan vuonna 1990. Näitä tuloksia ei kuitenkaan ole vielä tähän mennessä julkaistu missään tieteellisessä artikkelissa. Tämä artikkeli on vasta valmisteilla. Jos tämä löytö pitää paikkansa, niin kyseessä on aika merkittävä asia. Se nimittäin tukee sitä väitettä, että elä elämä ei olisi syntynyt täällä maapallolla, vaan elämän rakennusosat ja voi olla jopa itse elämä olisi kulkeutunut tänne jostain tuolta kaukaisesta universumista. Keliakia on perinnöllinen autoimmuunisairaus. Viljatuotteet sisältää tämmöistä ainetta kuin gluteiini. Jos sä kärsit keliakiasta, niin sun suolessa oleva nukka vaurioituu tästä gluteiinista. Toisin sanoen vatsakipuja tulee, jos keliaakikko nauttii tämmöisiä viljatuotteita. Keliaakkeen ei tunneta mitään parantavaa lääkitystä ja ainoana hoitomuotona tähän asti onkin ollut ruokavalion muuttaminen. Nanohiukkaset ja tässä tapauksessa voidaan puhua nanolääkkeistä saattaa kuitenkin muuttaa tätä tilannetta tulevaisuudessa. Nanohiukkanen on mikä tahansa hiukkanen, jonka pituus, leveys tai halkaisia on enintään 100 nanometriä. Helsingin yliopistossa tehdyssä tutkimuksessa keliaakkia nimittäin hoidettiin tämmöisillä nanohiukkasilla. Nanohiukkasia testattiin hiirillä, jotka saivat oireita gluteiinin sisältämästä gladiaaniproteiinista. No sitten näille hiirille annettiin tämmöisiä nanohiukkaspalloja, jotka sisälsi tätä gladiaaniproteiinia. Tämä toimenpide siedätti hiiret tälle proteiinelle ja vähensi siitä gladiaanista johtuvia tämmöisiä tulehdusreaktioita. Samalla niiden hiirten autoimmuunnistuksia niin sairauksilta tämmöiset suojaavat geenit aktivoitu. Nanolääkkeitä tutkitaan tällä hetkellä muun muassa syövän, diabeteksen ja sydän- ja verisuonitautien hoidossa. Kyseessä saattaa olla aika merkittävä asia tulevaisuuden lääketieteen kannalta. Mitä sä oot ollut mieltä tästä talvesta? Nimittäin koko Euroopan mittaushistoriassa tämä talvi on ollut kaikista lämpimin. Euroopan talvien keskilämpötiloja on mitattu aina vuodesta 1855. Suomessakaan ei olla tänä talvena hirveästi paukkupakkasilla ja valtavilla lumihangilla nautiskeltu. Esimerkiksi Etelä-Suomessa Helsingissä oli helmikuussa 5 astetta keskimääräistä lämpimämpää. Yleensä tämmöiset uudet lämpöennätykset ei ole mitään valtavan suuria, joitakin muutamia asteen murtoosia. Tämä talvi on kuitenkin ollut Euroopassa 3,4 astetta lämpimämpi kuin keskimäärin vuosina 1981 2 2010. Tärkeää on kuitenkin muistaa, että tämmöinen poikkeuksellinenkaan talvi ei kerro kokonaiskuvaa meidän koko maapallon ilmastonmuutoksesta. Mistäpäin sä oot kotosi ja millainen talvi teillä on siellä ollut? NASA on julkaissut nyt jotain todella siistiä. Nimittäin 1,8 miljardin pikselin kuvan Marsin pinnasta. Tämän upean kuvan on napannut Mars-mönkiä Kuriosity ja se koostuu yhteensä tuhannesta yksittäisestä kuvasta, mitä tämä mönkiä on ottanut viime syksyn aikana. Tämä todella massiivinen panoraamakuva on sitten saatu sillä että näitä yksittäisiä kuvia on yhdistelty yhdeksi isos kokonaisuudeksi. Kuvassa oleva alue on nimeltään Glen Torridon ja se sijaitsee Sarpvuoren juurella. Tämä ei ole suinkaan ainoa tämmöinen erityisen tarkka kuva tästä alueesta. NASA on nimittäin julkaissut myös 650 miljoonan pikselin kuvan, jossa näkyy enemmän tätä Curiosity-mönkiä ja ennen kaikkea sen robottikättä. Kuvauksessa löytyy linkki, missä NASA itse kertoo tästä kuvasta enemmän ja siitä, että mitä siellä näkyy. Mainiota myös se, että sä pystyt itse käydä lataan tämän kuvan omalle koneellesi. Tiedosto on kuitenkin kohtuullisen suuri, 2,3 gigatavua. Jatketaan keskustelua näistä uutisista tuolla kommenttikentässä ja jos haluat syvempää keskustelua aiheesta, niin sitä löytyy mun Discordista. Linkki sinne on kuvauskentässä. Menähän taas ehdottomasti. Todella mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.